Antti Hartikainen, tuossa syyskuussa tiedotettiin, että liityt Jymyn valmennustiimiin ja nyt se positio on sitten lajivalmentajaksi tituleerattu, kun saatiin tuo valmennusjohto kasaan. Mennään vähän ajassa taaksepäin, mitkä oli ne fiilikset ja ajatukset silloin, kun tähän hommaan ryhdyit ja tavallaan sopimuksen teit? No niin kuin kommentoinkin lyhyesti, niin varsin niin kuin innokkaat fiilikset ja tuossa joka tapauksessa Pesiksessä olin mukana viime kauden ja muun muassa se itselläisen valitsijan roolin näkökulmasta niin katso vähän eri tavalla Pesistä tai eri perspektiivistä Pesistä siihen Itälänteen ja sen jälkeen, että mitenkä sitten idän pelaajat pärjäs ja tietenkin vääjäämättä sitä tuli muutoinkin sanotaan sitä kokonaisuutta seurattua vähän eri tavalla ja sitten kun tässä tämmöinen mahdollisuus aukeni Jymyn puolelta niin, ja kysyttiin ja pyydettiin mukaan ja kysyttiin ensinnäkin halukkuutta siihen, niin hetken sitä pureskelin ja teki oikein hyvää se vuosi siinä katsoa eri näkökulmasta ja vähän niin sanotusti irtautua Pesiksestä, vaikka kumminkaan sitä en tehnyt ja sitten tietenkin kun tässä nyt ollaan tässä lokakuun pimeänä tunteena vetämässä reenejä, niin tämähän on sitä jotain. Niin oli tulossakin tähän itse alkuun, että tuossa reilu viikko sitten viikonloppuna Jymy kokoontui ensimmäisen kerran niin kuin koko porukalla yhteen, niin minkälainen ollut tämä alkupöhinä tässä? No lennokas. Tietenkin tuossa noin meidän P-junnut niin ansiokkaasti voittivat neljännen mestaruutensa putkeen ja nyt ovat lomilla, mutta siinä testattiin kundit ja varsin vakuuttavassa syysvireessä on äijät, että aiemmilta vuosilta niin näin valmennuksen näkökulmasta niin nyt meille uudelle valmennukselle niin joukkue varsin hyvässä kunnossa ja varmasti jos huomenna olisi sarjapeli, niin sellainen pystyttäisiin sen puolesta pelaamaan, niin älyttömän hyvä pohja kyllä lähtee sit rakentamaan tulevaa. No minkälaisia asioita nyt, kun mennään sitten puhtaasti tähän harjoituskauteen ja siihen, että mitä sisältöjä se pitää niin kuin sisällään, niin minkälaisia ehkä uusia asioita on tuotu mukaan tai muutettu, mitä tässä nyt halutaan sitten harjoituskaudella toteuttaa? No niin kuin sanoin, niin kundit on fyysisesti vakuuttavassa kunnossa ja vireessä, että on tehty niin yksilötasolla hommia ja tietenkin se on myös sitä Jymy- ja valmennuksen aikaansaannosta, että hyvin pieniä juttuja niin kuin fyysisesti, ehkä enemmän mennään sinne pelitaktiseen puolelle, lajipuolelle, mitä ehkä hieman painotetta viime kauden jälkeen, varsinkin sitten sisäpelissä meillä on iso painopiste. No minkälainen nyt ensimmäisten reenien pohjalta ja tuon viikonloppureenin tai kokoontumisen pohjalta, niin minkälainen porukka tuossa on? Minkälaisia ajatuksia sieltä nousi, kun pääsit mukaan Temmeltä? No heti ensimmäinen fiilis, mikä tuli, että nyt kun oli kaikki kasassa ja uusia äijiä tullut Purmosen Elmeri ja Pekkisen Hannes tuolta Kiteeltä tänne Sotkamoon, niin omalla tavallaan sekin, jos se kauttaa pakkaa. Ja tietenkin aina kun hieman muutoksia tulee kokeneeseen ja pitkään yhdessä olleeseen runkoon ja joukkueeseen, niin muutoshan tuo aina semmoisia uusia tuulia ja vivahteita. Ja tietenkin nämä nuoret jampat sieltä sitten tätä kokenutta kartia lähtee haastamaan peliajan näkökulmasta. Mutta niin kuin kaiken kaikkiaan, niin kuin sanoin, niin erittäin positiivinen fiilis siihen, että millä tavalla kausi loppui ja valtava pettymys sitten varmasti kaikilla oli henkilökohtaisesti joukkuetasolla, että seuratasolla, niin siihen peilaten niin oikeinkin oivata startti ja tosissaan ne muutokset aina tuo sitten omaa värikkyyttä tähän touhuun. No tuossa viime viikon lopulla lyötiin lukkoon nyt sitten tämä valmennustiimi kokonaisuudessaan, eli Mikko Kuosmanen, Jussi Haapakoski, sinä ja Saku Komulainen. Minkälainen porukka tämä nyt on? Teillä on tietysti useampi palaveritunti nyt syksyllä varmaan takana. No joo, kyllä se näin, että useamman tunnin
ollaan palaverattu ja analysoitu mennyttä ja mietitty tulevaa hyvin pitkälle tietenkin joukkueen näkökulmasta, mutta tietenkin sitten ihan poratuen tuonne yksilön näkökulmaan ja sitten vahva tiimi ja roolitukset osuu vahvuuksien kautta oikein näppärästi kohille, että aika pitkälle tästä päästään jo ihan yksilötasolle ja pienryhmissä menemään, niin uskotaan, että sillä keinoin sitten saadaan myös tulosta aikaiseksi. Otetaan vielä semmoinen kommentti, sulla on tietysti pitkä henkilökohtainen pelaajaurakin Superpesiksessä ja nyt Jymylläkin tuo porukka tuossa varsin nuorehko edelleen on, niin, minkälaisia asioita koet, että pystyt ehkä parhaiten tuomaan vielä sitten näille kehittyville pelaajille? Kaikki on kehittyviä pelaajia, mutta niin kuin ikärakennetta katsoa, että Roope Pälli 40 ja sitten nuoremmat, että Samuel onko 15-vuotias apattiaralla, että siinä aika lailla skaalaa on ja eri vaiheessa ure olevia pelaajia, mutta mikä se oma vahvuus, niin se varmasti se kokemusasiantuntijuus sitten sanoa tätä kokonaisvaltaiselta urheilijana olemasta, että sitten tuonne lajipuolelle sinne taktiseen tekniseen osaamiseen niin sisään kuin ulkopeliin, mikä on molemmat sitten aika isoja käsitteitä, mutta niiden palastelua ja yksilön näkökulmasta heidän just tähän kohtaan niin sopivia palasia siihen, että päästään heitä sitten viemään eteenpäin ja rakentaa heidän uraan niistä näkökulmista. Kiitoksia Antti, ei muuta kuin tsemppiä tuonne lokakuun pimeneviin syysiltoihin pururadan varrelle. Kiitos.